Lähtee se tuolle. Nythän se lähtee. No niin. Jännittää. Oltu Iiran kanssa semmoisessa reissussa. Mekin oltiin Iira oli viime talvena samassa. Niitä oltiin. Enkä minä vierailin teidän ryhmässä joskus vuoden kanssa. Olitko sinäkin samassa? Ei oisi ja ei Lore olisi. Oisin muistanut, jos Lore olisi niin, ollut. Niin, olisi muistanut. Oisin. Kato, pikkusen mennäs estää. Dramatiikkaa. Mitä? Dramatiikkaa. Oi, kyllä hyvin. Kato, jui. Juuri näin. Näin on opetellut. Hyvä koulu. Noin. Vau! Hyvä! Kohta huuetaan. On hieno.